No niin, Anne Kukkohovi, me ollaan saatu tänne upea synttärikakku, mutta kertoisitko vähän, että kuinka usein sä itse leivot? No kyllä mä leivon aika harvoin, koska pojalla on ollut allergia, niin se on jotenkin vaikuttanut siihen, että ei tullut sitä tehtyä. Mutta mä oon kyllä semmoinen, että mä rakastan niin kuin leivonnaisia ja nimenomaan ehkä semmoisia vähän äkkimakeita, mitä suomalaiset ehkä silleen niin kuin yleisesti tykkää, että tämmöisiä pikkusia bebeä ja sun muita. Niin. Mutta ne on aika vaikeita tehdä ja makaronsit menee aina tuoreina erityisesti. No sä oot mukana Koko Suomi leipoo -ohjelmassa, niin kerro vähän millaista siellä on ollut mukana? No, mä oon tehnyt monta kautta ja se mikä siinä on semmoinen jännä taika, että siellä on aina tosi hyvä fiilis. Se varmaan johtuu siitä, että ihmiset tekee jotakin, mitä ei rakastaa. Ja me kutsutaan sitä aikuisten kesäleiriksi ja tuomareiden kanssa meillä on tosi hauskaa, että diskitiimi ja siinä jotenkin kun me ollaan niin, se on niin semmoinen, niin kuin jokaisella on tosi tarkka rooli siellä, niin me ollaan niin kuin tosi paljon yhdessä niin kuin diskareiden kanssa ja roudereiden kanssa ja niin kuin kuvaajien kanssa. Jos mä maistan jotakin ja mä näen kuvaajalla tulee vähän semmoinen, mä haluan kanssa, niin mä nappaan sieltä aina kuvaajalle, mutta me leikataan ehkä pois sieltä, että ajatellaan toisiamme. Et tosi kiva fiilis aina ja hauskaa. Voisiko sanoa, että toi on peräti sen ohjelman suosion salaisuus? Se on se, että jos sulla on niinku jotenkin ankea tai ahdistunut olo, kun sä teet jotakin, niin olisi mitä tahansa, niin se näkyy siinä lopputuloksessa. Ja mä tiedän aina, kun meillä on ollut niin hauskaa, että se niinku toimii ja katsojaluvut on ollut todella hyviä. Että se tulee siitä hyvästä olosta, mikä siellä luodaan niinku tuottajasta ja koko porukasta käsikirjoittajasta lähtien. Että meillä on niinku todella hauskaa. Miltä sun tuleva kevät nyt näyttää, että mitä on ohjelmassa? No, tosi paljon TV:tä tullaan tekemään kesän aikana, että se lähtee siitä niin kuin toukokuusta eteenpäin. Ja tosi paljon sitten myös tämmöistä näitä kollaboraatioita ja yhteistyötä erilaisen brändin kanssa, mutta myöskin mä teen tuotekehitystä kosmetiikkaa alalla ja sitten mulla on ton Sampo Marjoman kanssa me tehdään tämmöinen podcast. Me ei vielä tiedä, että tehdäänkö me Indienä, eli YouTubeen vai sitten niin kuin jonkun partnerin kanssa, mutta me ollaan niin kuin tehty sitä ja meillä on ihan superhauskaa, se on hyvin erityyppinen niin kuin aihealueeltaan, mutta meillä on niin kuin tavallaan juttu lentää kyllä tosi hyvin. No niin, sitä odotellessa. Tähän loppuun vielä, että mitä haluaisit toivottaa nyt 29 vuotta täyttävälle Seiskalle? No ihan hirveästi onnea tietenkin ja onnittelut siitä, että miten paljon te olette saaneet aikaan ja kuitenkin te teette paljon myös hyvää. Että vaikka tietenkin julkisuuden henkilöistä aina pelkää vähän niitä kääkijuoruja, pakko myöntää, mutta mä tiedän, että teillä on kuitenkin paljon, me autatte ihmisiä ja näin päin pois, niin paljon onnea ja paljon ihania vuosia eteenpäin. Ja vielä lukijoille jotkut terveiset. No lukijoille mä sanoisin, että koittakaa kestää tämä koronavuosi. Kaikilla meillä on niin kuin ongelmia. Et se, mikä monta kertaa tuntuu, että ihminen, joka on julkisuudessa, että sillä ei olisi samoja juttuja. Et me kaikilla ollaan taloudellisesti hankalassa tilanteessa, pitää keksiä uutta ja joudutaan olemaan vähän mökkihöperöitä, niin mä haluaisin vaan sanoa, että niin kuin, koittakaa jaksaa. Me ollaan kaikki tässä yhdessä ja kyllä tämä tässä vielä iloksi muuttuu. Et kesällä varmaan tilanne on jo parempi.